Ja Treeniämelle levypallo ja pyrintö 3-1 hyökkäykseen ja Chukwuma! Kaukana pyörimiseksi menee Pyrinnöllä. Natai pyytää palloa paikan keskellä ole, joten Patchett voi helposti romahtaa. Maalla tulee alueelle Chukwuma. Hänellä kolkki löytyy ja sehän löytää sisään. Vapaa heittomäärällä ja nyt toinen sisään ja 13 pisteen kaula kotijoukkueella. Sherman haastaa Chukwumaa. Hyvin Chukwuma pysyy edessä. Erinomainen puolustus ja Treeniämeä vastaan ja näin tulee Chukwuma riistämään pallon ja donkkaa tämän. Caesari, jolla pituuselta nikkariseen on riittävää. Sitten on Chukwuman ensimmäinen. Huittinen ei saa sisään, eikä saa myöskään viimeisteltyä Agbupa tuosta vastapalloon alaspäin. Chukin kolmonen on hyvä. Joten vierailijoiden 7 pisteen jo. Sen jälkeen pyöritään vähän kaarella, katsotaan mistä lopulta se pull-up kolmonen löytyy. No nyt se löytyy onneksi mismatch. Lehdon käsiin. Hyvin harppoo korille. Ukkonen on ollut tykki päällä tässä kolmannessa erässä. Nyt lähtee sitten Fortson puskemaan Leppästä päin, mutta unohtaa pallon ottaa mukaan. Pallo ulos Hopkins. Vaikeasta asennosta lähtee heitto ja lopputulos sen näkee myös tuosta. Fortson ei kiinnosta minkäänlainen hidastaminen edes tuossa tilanteessa Muhammedille. Lyhyeksi jää tuo Innamaan yritys. Sitä edes katsoa totta, ei voi katsoa edes tuota tilastosta, täytyy vilkastaa. Hyvä leikkaus Pelisieriltä, ei pääse käyttämään tuota. Chukwuma ottaa kaukaa heiton. Ero 8 ja jälleen Bowman ja hyvät kädet sillalla. Bowman uudestaan. Takaovea hakee sinne Tapeen suuntaan. Tapee työntää puolustusta sivuun, marssii korille. Virhettä ei vihelletä tuosta tilanteesta. Pyrintö hyökkää. Ja Chukwuma uudestaan! Shermania vastaan löytää hyvin Chukwuman kulmasta. 7 lukemissa jatketaan, kun reilu 5 minuuttia ekaa puoliaikaa meillä vielä jäljellä. Ja Lauri Kallio katsoo, että mikä on Pyrinnön puolustusmuoto. Miespuolustushan se on, niin hyökätään sitten tämä. Kallio menettää. Chukwuma laittaa hyvää painetta palloon. Antero Lehto nopean hyökkäykseen. Kilpisellä. Kilpinen katsoo, kenelle syöttää. Chukwuma ottaa. Hirvittävästi ei muuten jäänyt taskuun aikaa. Sitten Chukwuma vastaan. Peter Chukwuma haluaa. Boyd. Tarjoilee vielä Helakorvelle hyvin, lyö Toikkanen oven kiinni. Ouvot joutuu peruuttamaan kaarelle. Boyd. Chukwu rikkoo screenejä siinä hienosti. Alanen hyökkää Muhammedia vastaan. Kaatuva uhkaa ole, joten Patchett voi helposti romahtaa. Maalla tulee alueelle Chukwuma. Hänellä kolkki löytyy ja Chukwuma pyytää Toikkasen palloskriiniä. Wood vaihtaa sen. Chukwuma haastaa Woodia ja johtoon 3 pisteellä ja näin Willi Nyman kohti koria. Nymanin leijappi ohi. Chukwumalle levypallo ja näin Chukwuma onnistuneen leijapin myötä ero kavenee 4 pisteeseen. Chukwuma 3 pisteen heitto. Katsotaan mitä Pyrintö kehittelee. Treeniämi löytää Chukwuman, joka hyppyyttää. Pelaa Muhammadin kautta Caesarille. Caesar ei löydä itse tilaa. On ollut jumalaisen hyvä korintekijä tällä kaudella Lahdelle. Eikä paljon hassummin ole pelannut erikseen. Hyökkäysaika käy vähiin. Kun Lindholm liukastuu Chukwuma loppuun saakka joukkueelta, kun Caesar oma vaihtopekin puolelle ja Ilmari Toikkanen kehiin. Mäntynen hakee Jokelaa. Muhammad kulmaan, hyvin kiertää ja Chukwuma onnistumisen myötä. Patchett. Oikein meinaa keksiä, että mihin suuntaan sen pallon siitä siirtää. Edelleen pallon kanssa. Soittaa siinä, että kyllä tuota pallon käsittelyyn kykyäkin häneltä löytyy. Mäntynen. Mäntysen torjuu kuitenkin Chukwuma ja Andy Lehdolta ja Pyrintö takaisin johtoon, kun siinä 8 sekunnin rike Kobrille. Kilpinen
Niemi, Chukvuma, kulmakolkki. Chukvuma. Ajaa loppuun 7.34.33. Mäntynen.